Klient on kindlasti, või vittu, ma ta ei saa üldse jaa, kyllä ma ymmärrän. Vittu ja sit mä olisin se saatana vitun hälyttäminen, vittu se maksaa paljon, kyllä mua vittu. No jaa, aga kõige parem teisel puolella nagu hauavaikus, mitte ükski sõna. Aga seal see kliendi teenindaja püüab nagu rääkida, mitte ükski sõna. Kordame nüüd seda numbrit uuesti, mida te peate võtma. Oota, aga räägi seda uuesti, ma panin kaamera tööle. No vittu, et vittu mua niin vituttaa, saatana, mä ostin semmoisen vitun perkele hälyttimen ja vittu, joku saatana vitun kaljupäin tuli teille, pantiin tuolle, sit se selostaa, että voi vittu, että mua niin vituttaa, saatana, kun mua vitut mua. Vittu, ja sit se saatana vitun kaljupäin sanoi mulle, että sulla on 30 sekuntia, paat sen vitun koodin sinne sisään, sulla on vittu 30 sekuntia, meet firmat, panet omat, vittu, ai että mua, oi vittu, mua niin vituttaa, saatana, ja se maksoi ihan vitun paljon rahaa. Tässä mä nyt seison pihalla, vittu, ja se vitun paska saatana hälytin, siellä se piippa, voi vittu, että mua vituttaa.